Niin että näin paljon meillä menee sitä saunahapuuta. Vai kumman idea se oli? Varot noin. Joo. Kuin niin? Hyvää matskua kaikille YouTube-kansalle. Korjaa Facebook-kansalle. Näin painetaan me jossakin päin kokkolla tukittu kokkolla aika maailmaa, niin töitä. Vai mitä tuolla? Jep. Tästä on panna isompaa täällä. Pistetään vähän isompaa. Me ollaan tasepuukitubettajia, niin muut on YouTubettajia. Me laitetaan taseen kaikkea inspiraatiota. Saaks niinku sano? No. Mulla on kato YouTube-tunnukset. Älä vittu onko? Oh. Tää on joskus laittaako me tähän vittu oikein? Hei Trojon tees! Eikä. On se jo yli 2 minuuttia mennyt. Onko? Oh. Paljon sulla on jäljellä? Mulla on 32 gigan muistikortti, niin sinne mahtuu video. Ei se haittaa, täällä pitää. Mun pitää vaan koneella vähän muokata sitä. Vai laitanko YouTubeen? Joo, ihan sama, mä laitan vaan. Että tämmöstä meininkiä kesällä. Keväällä. Oh. YouTube-tajille terkkuja. Jep. Näin meillä, mites teillä? Niin. Vai mitä? Vai niinpä. Näin meillä, mites YouTube-tajilla? Terveisiä kaikille YouTube-tajille, että videosta laittakaa kommenttia, mutta jos ette, niin joka kalja. Pitäisikö muuten sitten pistää niinku pauselle hetkeksi aikaa ja sitten kato kuvata se peruuttamishomma? Anna mennä vaan, lyö vähän YouTubettajille video. Mihin sä meinasit kipata tuon kauhan? Jaa, se on hyvä kysymys. Mä en ajatellut niin pitkään. Oi, nyt meni roikkoli. Tiedätkö muuten mitä? No? No helvetin hyvää materiaalia sitten. No? Joo, me jotain nyt peruuttaa takaspäin aika pitkästi. Joo, mä voin sitten vaikka mennä ulos sen jälkeen kuvaan. Meinkö nyt niinku ulos sit kuva? Sä peruutat tuon kärryn kanssa. Joo, katkaisen vaan.